Hellu Raija, Haaviston Pekka. Mä huomasin, että mä en ole pitkäaikaan tehnyt sellaista kommenttikamara-videota, joten tässä se tulee. Käsitellään taas muutamien viime videoiden kommentteja. Jos et tosiaan tiedä, niin kommentoi mun videoihin, niin saatan nostaa sen tähän niin kuin oivaksi keskustelun avaukseksi. Ja muistakaa myös tilata mun kanava. Mä nyt olen tällainen jenkkitubettaja style ja sanoin sen tässä ihan alussa. Niin, ja jos teitä kiinnostaa tämä meikki tässä, niin mä olen tehnyt siitä Instagramiin semmosen videotutoriaalin. Mun Instagram on nastinapaun, joten menkää sinne siellä. Postailen sinne paljon mun meikkejä ja tää kommentti oli tullut siihen mun ja Antti Holman yhteisvideoon. Aikahan kun mun suut oikein maiskuttaa. Niin siihen meidän yhteisvideoon ja siis mä en oikeesti ole mikään hirveä Harry Potter-tietäjä, mut mä tiedän niinku sen verran, että voin kyllä varmaan ainakin omalta osaltani todeta olevani luihin. Onks mitään pikatestiä, minkä voin tehdä tässä sillä lailla niin varmistaakseni tää asia? Okei, tässä on kyllä vähän liikaa. Okei, sori, mä jaksa. Joo, enköhän mä oo. Ei mun varmasti tarvitse tehdä sitä testiä. Antista en tiedä, mutta no joo, eiköhän sekin oo. Halo. Tätä on nyt tullut tosi paljon. Joku toivoo, että joku ihminen tekee tai että mä tekisin kollaasin mun introista. I have a bad feeling about this. Mä oon joihinkin kommentteihin vastannut. Eka vähän silleen läpäällä. Nyt mä oon vähän silleen, että joo, kyllä se voisi olla ehkä hyvä idea. Että mä teen mun introista kollaasin sitten kun, eli jos mulle tulee 200k seuraajaa. This is just too fucking much. Ja jos te mietitte, miksi tossa on noin tommonen, koska yleensä tommoset tavoitteet tehdään silleen, että ne tulee silleen aika pian, niin mun mielestä, koska se mun introjen tekotyyli vaihtui tossa joku aika sitten, mut siitä ei oikeesti niin kauan aikaa, että mä halusin, että siinä olisi enemmän niitä uuden tyylisiä introja, joten mä nyt laitoin tällaisen aika kaukaisen tavoitteet, ehkä niitä ehtis kertoa sen verran. Siellä on sitten niitä muutakin kuin niitä tyhmiä alkupään, jolloin mä en oikeastaan edes miettinyt niitä ollenkaan. En mä kyllä itse asiassa nytkään mieti, että kuitenkin semmonen, haluan tehdä sellaisen. Ja te voitte nyt auttaa mua tässä, joten niin kuin tilaakaa nyt tätä kanavaa, niin saat sen kollaasin joku päivä. Siis, alkaa rakäkin lentää näistä. Hei, miksi mulla on meikki olettu mun, mitä mä oon raapina? Meikki olettu mun kynsi alla. Vai onks mä vaan niinku nasty skank? Varmaan. Niin, tohon mun päiväkirjavideoon tuli hirveästi kommentteja mun green screenin käytöstä. Ja osa niistä kommenteista oli huvittavia, koska jotkut oli silleen, yrität sä huijata, että sä oot niinku sun huoneessa. Jada jada. Koska siis mä olin oikeesti mun huoneessa. Mä vaan green screenasin itseni mun huoneeseen, että saisin siihen ne semmoset green screenin tuomat efektit. Pääs huomaksi tästä videosta, kun oot kello yhdellä työllä. Mä ainakin huomaan, koska mulla on kello tässä mun ajassa. Okei, mun on pakko jakaa tää keskustelun parsi, koska jos mä vastaan ihmisille, niin mä en usein näe, mitä ne vastaa mulle takas, koska mä käytän sitä YouTuben sitä comments-sivustoa, mikä näyttää vaan ns. Uusimmat kommentit. Eli jos joku vastaa niin kommenttiketjuun, niin se ei niin nouse sinne. Eli mä yleensä en näe, kun ihmiset niin kun vastaa mun kommenttiin takas tai jotain. Mutta joo, täällä oli Eli ja Heikkilä laittanut, että hyi ruttu, kukaan terve ihme ei meikkaa tolleen silmäympäryksiä. Ja mä olin vastannut siihen, että no vähän olikin nuvaa tässä. Mä nyt vasta näin, että ihminen oli vastannut tähän takas. Miten nuha liittyy siihen, että meikkaa tolleen silmäympärykset? Tää kuulostaa ihan vitun pinnalliselta, mut sun videot on parhaita. Kiitos, mutta what are dogs? PS, oikeesti, mä vihaan mun hiuksia, kun mulla tulee tää tämmönen, niinku, tämmönen yksi formula tähän. Siis ei oo niinku mikään semmonen Zeinin seksiformula tai supermiehen identifointiformula. Ah, tämmönen mun pet peeve juttu täällä. Joku oli sanonut mulle jotain tyyliä, että näytät paremmat ilman meikkiä tai jotain. Sitten mä olin vastannut siihen, että kukaan ei kysynyt, muistaakseni. Ja sitten joku oli tullut vastaan siihen, että etkä säkin kuulu näin, ei saa kritisoida, koska se tuntuu pahalta ryhmään. Kyllä sen mielipiteen saa sanoa, vaikka ei kukaan kysyskään. Tää on oikeesti mun ihan ehkä ykkösärsytys koko maailmassa. Lähetään nyt purkaa tää kommentti sillä lailla niin kuin osa-osalta. Näitä kommentteja saan usein niin kuin ihmiset, jotka niin kuin sanoo mulle tyyli, että rumat vaatteet tai jotain, sitten mä vastaan niille silleen, että mä en kysynyt. Niin sit sinne tulee usein tämän tyylisiä niin kuin vastauksia. Eli ensinnäkin, että
ei saa kritisoida, koska se tuntuu pahalta. No siis yksi. Mä oon saanut niinku kaikki maailman paskakommentit. Musta mikään ei tunnu pahalta. Silleen oikeesti, kirjoittakaa tonne ihan mitä vaan, niin voin kyllä taata, että mä en ota sitä henkilökohtaisella tasolla, koska se, että sä kirjoitat mulle, että mä oon niinku ruma paska, jonka pitäisi tappaa itsensä, se kertoo enemmän susta kuin musta. Toisekseen kritisoida. Tiettikö, kun on olemassa paskan puhumista, sitten on olemassa niinku kritiikkiä ja sitten on olemassa sellaista niinku kommentteja, joita kukaan ei kysy. Mä ymmärrän, että joku tulee sanoa, että sun videot on tyhmiä, kun sä kiroilet liikaa. Silleen okei, ymmärretään. Aion kiroilla lisää kyllä, että vittu kiitos vaan. Mutta pointti on kuitenkin, että kritiikki on annettu. Hän antoi parannusehdotuksen ja päätin jättää tämän toteuttamatta, tämän ehdotuksen. Mutta mun ulkonäkö ei liity niinku mitenkään mun videoihin. Silleen okei, mä ymmärrän. Jos mä näytän sun mielestä rumalta, niin sä et niin mielelläsi katsois mun videota. Mutta mun ulkonäkö on mun juttu ja se ei liity niinku tähän mun sisältöön tässä realmissa niinku mitenkään päin. Jos joku on poliitikko, niin sen ulkonäkö ei liity siihen mitenkään. Ja sitten tosiaan tai kyllä sen mielipiteen saa sanoa, vaikkei kukaan kysyiskään. Kuule, kaikkea saa sanoa, mutta kaikella on myös sanktioita. Sä voit sanoa vaikka sun pomolle tai äidille tai tyttöystävälle tai poikaystävälle tai kaikille kavereille, että ne on ihan perseestä, ne on rumia. Ja niiden pitäisi kaikkea hypätä sillalta alas johonkin rotkoon, missä ei ole vettä mielellään, koska et niiden ruumiit niinku läsähtää sinne kivikkoon. Ton saa sanoa, mutta sillä on seurauksia. Ja niinku tän mä haluaisin nyt niinku ihan viestinä välittää kaikille, että se, että sulla on sananvapaus tai oikeus sanoa sun mielipideitä, mielipide ei tarkoita, että sun pitäisi sanoa sitä. Siis kun näitä kommentteja tulee aina niinku joltain heteromiehiltä ja sit joltain 13-vuotiailta, ne on niinku kaksi ihmistä, joilla on kaikista vähiten niinku yhtään mitään käryä tästä. Silleen sori, mä en tee tätä teille, joten shut the fuck up oikeesti. Sä voit sanoa, jos mulla on pinaattia hampaiden välissä, paitsi jos se on videolla, koska sit mä editoin sitä videoa kuin 4 tuntia. Mä tiedän, että mulla on huulipuna hampais, mä tiedän, että mulla on pinaattia hampais. Ja näin. Siitä ei tarvitse kertoa, mutta jos sä näet mun livenä, mulla on pinaattia hampaisi. Jos jonkun asia voi korjata niin kuin minuutis, niin kerro mulle siitä. Mut jos ei, niin älä. Ja jos sä haluat tehdä musta videon, jossa sä haukut mua ja mun ulkonäköä, niin anna mennä tämmösen niin kuin huumorivihteen muodossa. Mua saa haukkoa. Ja silleen, jos sä haluat kertoa ainakin jodeliin tai vauva.fi tai johonkin, että mä oon ihan ruma ja ärsyttävä ja paskaa nolo ja näin, niin olet myös vapaa. Se on sitten mun oma ongelma, jos mä menen lukemaan niitä kommentteja. Mutta tosiaan pointti on, että jos sä tuut sanoa mun videoon, että vaikka et hirveä perukki tai jotain, niin mä todennäköisesti aion vastata siihen, että miksi sä luulet, että sun mielipiteellä on mitään painoarvoa tässä asiassa, koska se on mun helvetin pää ja se on vain mun oma asia. Ei siksi, että mä olisin jotenkin loukkaantunut, vaan siksi, että tää on todella iso petpii mulle. Ja mä haluaisin jotenkin edes pienellä määrin kitkeä tollasta asennetta pois, että ihmiset luulee, että vaan koska joku on laittanut itsensä nettiin, että se niiden koko ulkonäkö ja olemus on jotenkin sillai kritisoitavissa niiden ihmisten edessä. Jos te haluatte kritisoida mun ulkonäköä, ehkä se jossain muualla, missä mun ei tarvista katella. Kiitos. Ja sitten kysyttiin, että äänestinkö pressavaaleissa? Siis menin 1,5 tuntia ennen sitä sulkeutumisaikaa menin äänestämään, laitoin ääneni Pekka Haavistolle. Ei sillä, että olisin luullut, että se niinku mitenkään päin tulisi voittaa, ei tietenkään. Salevei. Ja mä olin myös vähän sitä mieltä, että oikeesti tää on niinku... Siis pressavaalit on mun mielestä muutenkin niin turhia. Jotenkin. Ja mä olin jo silleen, että niinku, jaksaks mä edes mennä. Tää on ihan selvä peli. Plus mä en ollut ihan varma, että missä se mun äänestyspaikka on, mut sit mä löysin sen mun lopun, niin sitten juoksin sinne viime tingessä. Et jos tässä nyt olisi ollut jotain sellaista suurtakin niinku mahdollisuutta mihinkään heittoihin, niin sitten olisin vielä niinku innokkaammin mennyt äänestämään, mutta ollaan ihan kaikki tällään kollektiivisesti kiitollisia siitä, että Suomessa presidentinvaalit ei ole mikään suuri niinku jännitysspektaakkeli, jossa on niinku elämä ja kuoleman kysymys. Silleen, joo, onhan tuo jenkkien meno ihan silleen ohuasti mielenkiintoista seurata täältä niinku meren takaa, kun ne ei silleen suoraan ainakaan vaikuta meihin. Mutta miettikä, jos oikeasti meidänkin vaaleissa olisi se tilanne, että olisi ihan superjännittävää, joka päivä tulisi uutisia ja kaikkea memetyksen arvosta, mutta ihmiset oikeasti menettää niiden eläimiä ja työpaikkoja henkensä niiden ihmisten tekemien päätösten takia, mitä nyt täälläkin varmasti tapahtuu, mutta ei kuitenkaan samassa mittakaavassa, joten ihan sillä pienet sille. Lähinnä nyt siis kontekstina se, kun kauhean moni valitti, miten tylsät nämä vaalit on ja et näin. Sillä jo olihan se jännittävämpää silloin 2012 seuraa. No pääsisikö se haista sillä? Mutta on tämä nyt kuitenkin ihan hyvä tilanne. Ei mulkaan oikeastaan muuta.
Mä yritän nyt keksiä tähän jotain nasevaa, mutta ei mulla oikeastaan ollut mitään muuta. Näin mä aina sanon. Joten hei, kiitos kun katsoit videon. Ja tosiaan, jos haluatte olla featuring tässä kommenttikimara-sarjassa, jota tulee aina toistuvin väliajoin toivottavasti, niin pistäkää kuule kommentoiden aina, kun multa tulee uusi video. Kiitos kun katsoit tämän. Tuossa lisää muutama muu. Ja nähdään taas. Kiristääkö jalkojasi? Haluaisitko nostaa ne ylös?